Vuosina 1932–1933 miljoonat ukrainalaiset menehtyivät nälänhätään ja kulkutauteihin. Tuota tapahtumaa kutsutaan ukrainaksi nimellä Holodomor, jota he pitävät kansanmurhana. Mistä tässä tuolla Neuvostoliittoon kuuluneen Ukrainan alueen katastrofissa olikaan kyse? Holodomor kytkeytyy Neuvostoliiton taloustilanteeseen. 1930-luvun alussa Neuvostoliitto oli teollistumassa nopeasti. Ukraina oli tuolloin maan tärkeintä viljantuotantoaluetta ja vilja oli Neuvostoliitolle hyvin tärkeää. Ei yksin sen takia, että sillä voitiin ruokkia väestö, vaan sen takia, että Neuvostoliitto oli itse asiassa tuossa vaiheessa yksi maailman suurimmista viljanviejistä. Neuvostotalous perustuu suunnitelmatalouteen, jossa eri yksiköille annettiin tavoite, joka oli täytettävä. Vaikka Ukrainassa 1931–1930 sato jäi aiempaa pienemmäksi, niin siitä huolimatta Neuvostoliitto ei muuttanut tuotantokiintiöitä. Ukrainasta vietiin vuosina 1932–1933 entisessä määrin viljaa tilanteessa, jossa ruoantuotanto oli heikentynyt. Tämä johti varastojen tyhjenemiseen. Kun maatalouden tuotanto oli jäänyt tavoitteita alhaisemmaksi, keinot kovenivat. Ukrainassa itse asiassa jopa takavarikoitiin siemenviljaa, jotta vientiin olisi riittänyt viljaa. Tällä oli katastrofaaliset seuraukset, sillä ilman siemenviljaa ei voitu tehdä tulevia kylvöjä. Maatalousväestöä kidutettiin ja surmattiin, jotta viljakätköjä voitaisiin löytää. Viljan pakkoottoja jatkettiin, vaikka tilanne oli tiedossa. Kesällä 1932 nähtiin, että edessä oli vakava nälänhätä, eikä tulevan syksyn sadonkorjuuaika olisi muuta kuin hetken helpotus. Nälänhätä oli siis tietoisen politiikan seurausta, ja siinä vaiheessa, kun 1932 vuosi alkoi lähestyä loppuaan, nälkä todenteolla iski. Nälänhätä iski vuoden 1932 lopulla ja jatkui pitkälle seuraavan vuoteen. Menehtyneitä oli miljoonittain. Ukrainan nälänhätä ei ollut ainutlaatuinen, vastaavaa tapahtui myös muualla Neuvostoliiton tärkeillä viljantuotantoalueilla. Esimerkiksi Kazakstanin alueella tilanne oli melko lailla samanlainen kuin Ukrainassa, mutta alue toki oli väestöltään alhaisempi. Mutta satoja tuhansia kazakstanilaisia pakeni itse asiassa Neuvostoliitosta Kiinaan ja muihin naapurimaihin. Tämän nälänhädän seuraukset olivat kuitenkin kaikkein pahimmat juuri Ukrainassa. Tilanteen katastrofaalisuuden valjetessa 1933 aikana ryhdyttiin myös toimenpiteisiin, joilla nälänhätää pyrittiin lievittämään. Kuitenkin tämä avustus Neuvostoliiton sisällä oli hyvin valikoivaa. Apu suunnattiin sellaisilla alueilla, jotka katsottiin tärkeäksi. Toisin sanoen esimerkiksi sellaiset kollektiivitilat, jotka olivat täyttäneet hyvin tuotantotavoitteet, niin sellaisille myöskin sitä hätäapua lähetettiin. Samoin myöskin kaupungit, jo olivat eriarvoisessa asemassa. Pääkaupunki Kiovassa elintarviketilanne oli parempi kuin muualla valtakunnassa ja toisaalta sitten teollisuuden kannalta merkittävät kaupungit idässä esimerkiksi saivat apua. Toisaalta kuitenkin yksi Ukrainan tärkeimmistä kaupungeista, Harkova, oli sellainen, missä nälänhätä tuntui yhtenä pahimmista. Neuvostoliittolaisessa historiankirjoituksessa ja propagandassa mitään nälänhätää ei koskaan ollut, ja vasta sitten 1980-luvulla, kun Mihail Gorbatsov nousi Neuvostoliiton johtoon ja aloitti niin sanotun glasnosti ja perestroikan, niin sen jälkeen tästä Ukrainan tragediasta voitiin viimein ryhtyä puhumaan julkisesti. Tähän kytkeytyy myös sellainen, että kun Neuvostoliitossa järjestettiin väestönlaskenta vuonna 1937, sen tulokset salattiin. Nimittäin tämä nälänhätä, joka oli kaikkein pahiten iskenyt Ukrainaan, mutta ei ainoastaan sinne, oli surmannut suuren joukon väestöä sekä samalla myöskin romahduttanut syntyvyyden laajoilla alueilla. Väestönlaskennan tulos oli sellainen, että se haluttiin salata. Kun muistamme sen, että
Pian käynnistyy toinen maailmansota, jossa Neuvostoliiton kärsimät inhimilliset tuhot olivat valtavia, ja lähtökohtaisesti 1930-luvun alun Neuvostoliiton väestötilastot eivät kaikilta osin aivan tarkkoja olleet, niin kesti kauan, niin ylipäätään, että tämän katastrofin laajuus alettiin todenteolla ymmärtää. Ukrainan nälähdästä kylläkin uutisoitiin ulkomaailmassa, koska Ukrainan alueella oli myöskin länsimaalaisia eri syistä, joiden kautta muun muassa valokuva-aineistoa tuli maasta pois. Kuitenkin vasta 1980-luvulla voitiin todenteolla ryhtyä tutkimaan tätä holodomoria, ja Ukrainan itsenäistymisen myötä Neuvostoliiton hajottua sitä ryhdyttiin sitten perinpohjaisesti selvittelemään. Siinä vaiheessa sitten tajuttiin, että kyseessähän oli yksi 1900-luvun suurimmista nälänhädistä, johon liittyi sellaisia tapahtumia ja ratkaisuja, joiden perusteella ryhdyttiin puhumaan siitä, että holodomor ei ollut vain nälänhätä, vaan että se oli myöskin kansanmurha. Kun julkinen keskustelu holodomorista muuttui mahdolliseksi 1980-luvulta alkaen, se kysymys välittömästi myöskin politisoitui. Ukrainalaisille nationalisteille holodomorin merkitys oli toinen kuin vaikkapa Moskovasta katsoen. Ensimmäinen suuri kysymys on se, että kuinka monta uhria holodomor vaati. Akateemiset maltilliset arviot, jotka voidaan perustaa tällaiseen väestötieteelliseen dataan, niin ovat sellaisia, että mittakaava on kutakuinkin 3–5 miljoonaa. Toisaalta jotkut ukrainalaiset lähteet, ja tyypillisesti kytkeytyvät ukrainalaisiin nationalistisiin lähteisiin, puhuvat jopa reilusti yli 10 miljoonasta uhrista. Yhdistyneet kansakunnat, jotka ottivat tähän tapahtumaan kantaa 2000-luvun alussa, on tehnyt sellaisen arvio, että uhrilukumäärä olisi 7–10 miljoonaa. Mutta jos otamme tämän maltillisen arvion, jota voidaan perustella ihan tieteellisillä tutkimuksilla, eli 3–5 miljoonaa, niin väestöllinen kokonaisvaikutus tälläkin nousee noin 10 miljoonaa. Mitä tämä oikein tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa sitä, että 3–5 miljoonaa, jos on kokonaisuhrimäärä suoraan nälkä- ja kulkutauteihin kuolleena, niin tähän on huomioitava se, että samaan aikaan myöskin syntyvyys romahti ja toisaalta sitten myöskin esimerkiksi keskenmenot lisääntyivät. Verrattuna siihen, että Ukrainan väestötilanne olisi kehittynyt, kuten ennen se nälänhätä kehittyi, vs. se, mitä holodomorin myötä toteutui, jättää siihen tällaisen 10 miljoonan loven. Tätä siis tarkoitetaan väestöllisellä kokonaisvaikutuksella. Näihin lukumääriin on kuitenkin suhtauduttava tietyllä tavalla varauksella. Vaikka tuo 3–5 miljoonaa, eli holokaustin mittakaava lähestyvä määrä onkin tieteellisesti perusteltavissa, niin ongelmallista on se, että toiset tahot haluavat vähätellä holodomorin uhrimäärää. Tähän esimerkiksi on usein tuolta Moskovan suunnalta syyllistytty. Toisaalta ukrainalaiset nationalistit haluavat usein nostaa näitä lukumääriä, koska palveleehan se heidän agendaansa ja alleviivaa sitä, että minkälainen kurja neuvostohallinto oli. Ja toisaalta sitten aivan yksinkertaisesti se, että meidän käytettävissä oleva data ei ole luotettavaa. Ensinnäkään meillä ei ole sellaista tietoa, josta voitaisiin sanoa, että kuinka paljon tarkalleen Ukrainan väkiluku oli ennen tätä nälänhätää. Ja toisaalta sitten se, että kun 39–45 käydään sitten toinen maailmansota, niin sen aikana Neuvostoliiton kärsimät tappiot olivat valtavia. Neuvostoliittohan ajautui toiseen maailmansotaan Natsi-Saksan hyökättyä 1941 maata vastaan, ja tuhot olivat valtavia, ja itse asiassa huomattavilta osin juuri Ukrainan alue kärsi näissä sodassa suuressa määrin. Eli epäselvä lähtötilanne, epäselvät tiedot siitä, mitä tarkalleen ottaen tapahtui, ja toisen maailmansodan tuhot tekevät tilanteen sellaiseksi, että on mahdoton antaa mitään tarkkaa lukemaa, että tässä meillä nyt on tämä lukumäärä, näin monta ihmistä menehtyi holodomorin takia. Ohessa on kartta läntisen Neuvostoliiton alueesta. Ja tuolla kartalla, mitä tummemmasta alueesta on kyse, sen pahempaa tuhoa nälänhätä aiheutti. Tästä kartasta me näemme sen, että tämä holodomorin aikana tapahtunut nälänhätä ei todellakaan ollut ainoastaan Ukrainan ongelma.
Nälänhätä nähtiin laajoilla alueilla Neuvostoliiton eteläisillä seuduilla. Ja tähän kytkeytyy sitten suuri väittely siitä, että mistä tässä Holodomorissa olikaan oikeastaan kyse. Oliko tämä sellaisen välinpitämättömän hallinnon, joka ei piitannut ihmisten edusta, toiminnan sivuvaikutus, että ei Moskovalla ollut nyt tarkoitusta aiheuttaa Ukrainassa mitään nälänhätää, vaan häikäilemätön toiminta, viljatakavarikot ja muut, joilla pyrittiin turvaamaan se, että vientiin viljaa riittäisi, niin näiden seurauksena tuli nälänhätä, mutta se ei ollut tahallinen eikä sitä ollut tarkoitus aiheuttaa, vaan voidaan sanoa, että se oli tuottamuksellista. Toisaalta sitten nälänhätä myöskin kohdistuu Neuvostoliiton alueella sellaisiin alueisiin ja kansanryhmiin, jotka olivat olleet bolshevikkihallintoa vastaan Venäjän sisällissodan aikaan. Ukrainassa esimerkiksi läntinen Ukraina, jossa oli pyrkimyksiä irrottautua Venäjän vallasta kaikkein eniten, kärsi myöskin kaikkein eniten näistä tuhoista. Toisaalta tällaista tahallisuutta alleviivaa myös se, että siinä vaiheessa kun avustustoimenpiteet käynnistyivät, niin avustaminen ei perustunut siihen, että kenellä on suurin tarve, vaan apu ohjattiin osittain poliittisia ideologisin syin, osittain sillä perusteella, että mikä alueen niin merkitys Neuvostoliiton taloudelle oli. Tämä on siis toinen Holodomoriin liittyvä suuri kysymys. Missä määrin kyseessä oli tällainen tahallinen, ukrainalaisia vastaan suunnattu ihmisen aiheuttama nälänhätä, jolloin kysehän olisi kansanmurhasta kiistatta, vai missä määrin se oli neuvostohallinnon kyynisyyden, häikäilemättömyyden, kurjan taloudenpidon ja vientipolitiikan sivuvaikutus, jossa itsessään ei ollut tavoitteena aiheuttaa tuhoja. Tämän päivän ukrainalaisten enemmistölle vastaus on selvä. Kyseessä oli venäläisten toimeenpaneva kansanmurha, jonka tehtävänä oli alistaa Ukraina lopullisesti neuvostohallintoon. Tänä vuonna 2022 16 maata pitää Holodomoria kansanmurhana, 6 on luetellut se tällaisiksi rikoksiksi, joita voidaan pitää tällaisena Stalinin hallinnon rikoksina. Eli rinnastavat sen näihin Stalinin vainoihin ja muihin vastaaviin tapahtumiin Neuvostoliitossa. Toisin kuin natsien toimeenpaneva juutalaisten kansanmurha Holokaust ja armenialaisten ja assyrialaisten kansanmurha Ottomanin valtakunnan hajoamisen loppumetreillä, Holodomor ei ole saavuttanut sellaista kansainvälistä asemaa, jossa voitaisiin sanoa, että julkinen yleinen mielipide pitää sitä yksiselitteisesti kansanmurhana. Esimerkiksi Suomi ei tunnusta Holodomoria ukrainalaisten kansanmurhaksi. Kuitenkin yleinen näkemys on se, ja mitä voidaan pitää laajalti hyväksyttynäkin, että kyseessä oli vähintäänkin Stalinin hirmuhallinnon piittaamattomuudesta seurannut rikollinen tapahtuma, joka johti miljoonien ihmisten menehtymiseen. Oli Holodomor sitten ukrainalaisiin kohdistunut Moskovan toimeenpaneva kansanmurha tai sitten rikollisen hallinnon välinpitämättömyyden ja laiminlyöntien seurauksena tapahtunut inhimillinen tragedia, on kyseessä joka tapauksessa 1900-luvun merkittävistä tapahtumista, jotka ovat kuitenkin monelle varsinkin läntisessä Euroopassa painuneet jo unholaan. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaan.